Moro, tuli tuossa hetki PPQ-kanapatongista mieleen jakaa teille tämmönen video, kun katsoin, kun sitä mainostettiin televisiossa tossa, niin että välipalana olevinaan terveellisenä niin sanotusti, niin siinä oli ensinnäkin ainesosia, mä laskin, niin oliko 50 ainesosaa yhdessä patongissa ja 7 eilä-alakusta lisäaine höttöä, myrkkyä. Niin joskus aikaisemminkin katoin niitä patonkin juttuja, että kun menisin ostaa semmoisen valmis patonkin tuolta jostain Prismasta, niin järkytyin siitä määrästä, mitä siellä on keinotekosta. Että kannattaa miettiä, mitä sitä suuhunsa pistää, mutta toisaalta se on taas valintoja tämä elämä. Tämmöisenä huomiona.